Tervepä terve meidän venereissulle. Täällä me juodaan, kalastellaan. Mennään nyt ekaa rillaamaan. Ja jos siellä fanit ihmettelee, niin en muistanut ottaa lätsää mukaan, niin mä oon cowboy tänään. Tätä puukkoa tarvii sitten, kun trimmi ei toimi. Pitää käydä vähän kopauttamassa. Saatana! Joo. Ollaan päästy veneilee. 8 metriä syvä. Ollaan päästy veneilee. Äsken oli 25 solmua. Matikkamiehet voi laskea. Mä laskin jo päässäni, en mä teille kerro. Mones juoma? 3. pitkä. Ei, no niin. synttärisankariksi voi sanoa kans. Ollaan tässä rantautumassa reitistä, ei vitunkaan hajua. Yritetään tässä vähän katsella, että ei mennä hirveästi kiville. Päästään jatkaa iltaa ja päivää. Nyt pitää rantautua, nyt ei kerkeä, sori. Mut täällä kassis on kaikki meidän makkarat täältä. Miten toi eka matka meni? No, vaan vauhtiin ja... Vaarallisia tilanteita. Oli vaarallisia tilanteita. Onhan se perkele. Alkuillasta nyt yksi bäkki selvinpäin. Ja katsotaan sitten loppuillasta minkä näköinen bäkki saadaan aikaiseksi. Tätä isoa. Come on. Hold my hat. Onko se ready? Joo. Okei. Eli kuperkeikka. Tempu heittää jos Niin. tuut. Kyllä oo. Pitää tännekin tulla. Ei, tää on. Onko se niinku sä käytät? Se on, en mä käytä. No niin, sieltä. Teppukat joillekin seuraa. Tuosta se ruopa. Jokaiselle shotti. Ja Samulin kaverte! Saa koittaa! Ei vittu, se etti sumua start. Mä voin ottaa sit sen irti. Tulee vähän. Mulla on tämmönen haaste. Pelastin sen just! Captain Jack. Amahai pama! Tää on vähän parempi. Niinku, se on aika laadi. Aina tännekin toinen! Jos muutkin saa, niin mäkissä! Hiukan, ei paljon. No mulle makutesti. On hyvä. Suosittelen alkoholistenakin. Mä olin silleen, vittu, ihan kuin jotain mä oisin unohtanut noille. Suosittelen alkoholistan Ai mones juoma. Pidäpä tota hetki. Se on tossa. Älä päästä karttaan. Nyt aukeaa ovet. Kello on 2, niin ei oo enää tässä kohtaa enää mitään hajua mones juoma. Nyt siirtyy veneeseen, ovet aukeaa. Kapteen Jack haluu veneeseen juomaan lisää äkki. Nyt lähdetään pikkuhiljaa siirtyy veneeseen päin. Ovet aukeaa, niin päästään tonne ylemmäs. Kapteen Jackillakin 7. pitkä menossa. Paljon, mutta alkaa taas olemaan pienessä, kun on juonut noita viinoja. Joo. Pitää ehkä vähän rauhoittaa. Saatiin päänsärky pois sieltä. Eikö tuo näytä vähän kiipeillyt teille? Ollaan menossa pikkuhiljaa kanavaa päin. Laagerin perässä, mennään laagerin kylkeen kiinni. Tää on... Ei me sinne mennä. En oikein.
Nyt vedetään haaste. 5 sipsiä samaan aikaan. Oisko? Ei. Mulla tuli uimahalliin 2 lasta. Täällä on mitään, ne on kaikki tuolla. Ne toi vaan 10 senttisiä, 5 senttisiä vitusti. Saatko sen Ja lemonadin sieltä? osti Brain Blastereita ja muita. Ja sit se oli vitu hyvä, kun ne sanoi mulle, kun ne osti Brain Blastereita, ne sanoi mulle ja mun kaverilla on tämmönen haaste, se kaveri oli siinä vieressä siinä. Et meillä on tämmönen haaste, että se kumpi hävii pelin, joutuu vetämään nämä molemmat ekalla. Ei, mut se oli vitun sulosta. Sitten ne yritti päästä uimaan. Se laittoi 5 senttisiä, 10 senttisiä vitusti siihen pöydälle. Mä sanoin, no eiköhän me olla ihan sujut tällä. No mä laskin ne sen jälkeen, 2,15 €. No mä sanoin ihan sama, menkää vaan. Tuli ihan oma nuoruus mieleen, niin miksi mä en päästäisi ilmaiseksi. Sori jos joku Kouvola uimahallin katsoo tätä, mutta mä oon nyt ollut vähän lempsu. Mä oon päästänyt jotain ihmisiä ilmaiseksi. sisään, etteikä huonosti. Mä voin maistaa eka, ettei se on myrkytetty. On viileet. Ihan hyvin menee 7. Ei ampu vittu mitessä. Anna nyt vähän. Anna Captain Jackille. Mennu, ota toi korkki sitten. No itse siellä on. Olla nenä sen, ei voi olla enää nenä toi jälkeen. Tossa. Ja viiksis. Mä leikkasin viikstä. Eikä tää no tarvis kyllä. Eikö se oo fiksu? Kyllä se mulle käy, ei oo mulle mitään. Ja piskaa sieltä vanhaa ja vanilja. 22. Captain Jack on Monta litraa tää kuluttaa? 14 litraa Otetaanko jäätelöt pojille? Äijä on taas juonut aivan mitä sattuu. En oo ihan aivan mitä saa. Oika. Cut. Mä heitän uudestaan. Niin on liu. Viitta. Sama kuin on. Kaikki. No ottakaa. Pala toi. Mut mä hyppäsin ekalla kerralla tohon, mut kaatu se. Mennu osta. Ei kapteli. En mä oikein. Anteeksi. Viime kesä. Mitäs vlogille? Tässä me käytiin jätskillä. Hyvä oli jätski. Ja nyt me ollaan lähes botskille. Uima. Kohta mennään kanavaan uudestaan. Mulla hetki piti miettiä. Ois nobo. Rakentaa pari onkea tästä. Päivähän on tähän mennessä ollut hyvä. Samuli on ihan taas seis. Samuli on taas ihan kuutamolla. Tänään vittu päätyy! Tää on niinku se, kuka kola tulis tänne. Mä otan mitään. Mä näen. Mä en pysty otan noin monta prossaa. Kriiminäkin. Sitten pistä se naru siitä, niinku se klipsi auki. Ei kuski! No lataa kimpa YouTubessa. Ja sit sinne alas! Sinne, juu, alas, nyt alas. Joo! Joo. Come on! Kimpa! Kimpalle tämä, mulle tämä. Ruusu ja Suomen lippu. Niin. Hyvä siirtymä. Heitä Suomen lippuun tohon. Heittää. Se on tuolla jossain. Ei nosteta maalia. Selvästi hyvä päivä. Siis hyvästi selvä päivä. Mä en näe mitään. Ihan semmosia niinku ihan pieniä käännöksiä. Se on tosi herkkä se ohjaus. Captain Jack! Kuva! Ei jarruu nyt! Siitä vaan taakse. Where is Captain Jack? Captain Jack tippu laiva. Captain Jack fell down from the ship! Vittu Captain Jack ei syöpi 3 mennä.
pysyy paikoillaan. Eikö tää varmaan ole? No hei! Ollaan 30 solmua! 30 solmua! Jumalauta! Saatana! Siis tänään ollaan kuulemma pääsemässä johonkin mestaan tänään ihan sama, mut kohta kaikki sammuu tähän järveen. Kuva muu vielä. Yes sir. Jos se klonkku heiluu vielä kerrankin, niin... Tuossa noin. Hyvä. Onks tyyli? Katsotaan miltä ananas maistuu. Ei voi olla hyvä, mutta no. No perkele vittu. Taas mennä viinaa vähän liikaa. Vähän näyttää siltä. Absolut. No ei niistä. Okei. Mä sain sen maun jo. Vittu mä kuvaan. Ei niin paha. Joo, elikkäs. Tässä saattoi käydä pikku accidentti. Mä saatoin tippua veneestä, mutta ei mitään hätää, koska tää on ainoa mikä kävi. Onko mä näin päissä? Oho. Mitä tuohon vaan? Moro. Moro. Mitä kuuluu? No pää on vähän vitun kipeä, mut... Kyllä tässä Vähän kipeä. Mä otin särkylääkkeet, kyllä tässä iltaa pitäisi jatkaa. Mitkä olot tällä hetkellä? No pää kipeät, hetki lepo, syödään, ehkä päänsärky lähtee. Kameralle! Ollaan nyt koko ilta, koko ilta ollaan nyt venattu yhtä biisiä. Ja Samuli nyt halus tän, niin mä nyt tässä kohtaa laitan tän. Ollaan koko ilta venattu. Mikä biisi? Joo, vois skipata. Noniin, mene. Mene kellään Samu. Kuva. Tota ei tarvii laittaa. Mitä se tekee? Sulla ei tarvii nousta pystyyn nyt. Kun nyt nousit pystyyn. Kohta. Ja niinku otat filmin pystyyn. Me ollaan kohta Tomin. No piakkoin mä oon uusi mies. Joo. Tomille paskalle ja sit uusi mies. Hei, palkko! Jonkun randomin bussi. Ei vittu hävisikö G2? Noniin. Sieltä nous. Suoraan tuolla olisi kyllä kauppa. Vielä saa Suomiin hetken aikaa. Ai. Samuli väärä suunta. Samuli on väärä suunta.
Mennään nyt vittu hakemaan. Ennu. Kaikki lähtee hakemaan juomia tuolta. Juomia? Koko K-marketti vielä. Selviit. Kyllä mä. Kuka vittu lähtee juokseen? Lähtees Niko. No, aamulla mä pimpotan ovea juomien kanssa. Jussi kengät. Mä koitan hommaa Ingan, että päästään vähän